Herra armahda. Herra Jeesus Kristus, meidän Jumalamme, joka tulit ihmissukua pelastamaan, sinä, jota taivaassa kannetaan valtaistuimella, ja joka maan päällä jalkaisin vaelsit kaupungeissa ja kylissä, ja saavuit pyhään kaupunkiin vapaaehtoiseen kärsimykseesi, aasinvarsan selässä istuen, sinä, joka annoit enkelisi sanoa diakoni Filippukselle, että tämä nousisi ja menisi puolipäivään päin sille tielle, joka vie Jerusalemista alas Gazaan, ja käyden tiellä matkaavan etiopialaisen luo pysyttelisi lähellä tämän vaunuja julistaakseen hänelle ilosanomaa sinusta, Jumalan karitsasta, joka otat pois maailman synnin, ja sitten vaunujen pysähdyttyä ja heidän laskeuduttuaan, niistä kastaisit etiopialaisen, kun tämä uskoi koko sydämestään sinut Jumalan pojaksi. Siunaa sinä, Herra, tämä ajoneuvo ja suo palvelijasi annun käydä tietään iloiten ja saattaa päätökseen niin matkansa kuin sinun antamasi palvelustehtävä, sillä matkan päätökseen saattaminen ei riipu vaeltajan tahdosta eikä kiirehtimisestä, vaan armahtavasta Jumalasta. Sen tähden rukoilemme sinua. Anna valkeuden enkelin kulkea edellämme ja päästää meidät sekä yöllä että päivällä kaikesta pahasta, jotta me Jumalan hengen kuljettamina kiiruhtaisimme viisaasti emmekä turhaa vaivaa näkisi, sillä sinä olet tietotus ja elämä, ja sinulle sekä aloittamalle isällesi ja kaikkein pyhimmälle hyvälle ja eläväksi tekevälle hengellesi me ylistystä kohotamme nyt ja aina ja ihan kaikkisesti. Aamen. Pyytetyllä armollisella päällä ja armolla, voimalla ja vaikutuksella siunataan ajoneuvo käyttöön nimeen Isän, Pojan ja Pyhän. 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 Pelasta Herra sinun kansasi ja siunaa sinun perintöäsi. Anna seurakunnallesi voitto vihollisista ja suojele ristilläsi sinun valtakuntasi.